Moi! Tervetuloa seuraamaan toukokuun viimeinen viikko käynnissä. Tällä viikolla mä kuntoilen ja pyöräilen ja mä käyn bongaamassa yhden muinaisrannan ja kerron, mikä se on, mitä se tarvitsee. Kiva kun oot mukana. 2 viikkoa siellä kenttäkurssilla sen nuorison kanssa, niin huomasin, että mulla on kyllä aika huono kunto. Mä latasin netissä se kuntokuurin, eli kestävyyttä ja pelottokykyä. Mä aloitinkin sen jo siellä. Siksi mä oon nyt täällä. Mä oon tässä Vuosaaren, mikä tää nyt on? Vuosaaren Jätemäen juurella. Puoli tuntia meni nyt kävelen tähän matkaan. Et jos vaikka loppukesästä etis puolesta tunnista tuonne huipulle asti, olisiko hyvä vai huono tavoite. Mut se oli kyllä varmaan kurssin ihan parasta antia sekin, että tajusin tämänkin jutun, että tällekin asialle voi tehdä jotain. Nyt mä lähden takaisin päin, mä saan tunnin lenkin tästä kasaan. Kunto-ohjelmassa oli tälle päivälle voimaharjoitus. Siinä oli muun muassa pyöräilyä ja nyt mä oon pyörällä liikkeellä. Mä otin kesäksi semmoisen kurssin kuin maantieteelliset kohteet lähiympäristössä. Ja käytännössä niin pyörin fillarilla ympäri Helsinkiä ja käyn rekisteröimässä ja kuvaamassa näitä kaikki maantieteellisesti mielenkiintoisia kohteita. Ja mä oon nyt Lauttasaaressa, Kotkavuorella. Mun pitäisi löytää täältä muinaisranta. Tiedätkö mikä on muinaisranta? Kun se koko valtava mannerjäätikkö Suomen päältä suli, niin mehän tietysti hukuttiin mereen. Me oltiin meren pohjalla tuhansia vuosia, suuri osa Suomesta. Tää Litorina-meri, jonka ranta täältä pitäisi löytyä, niin on niitä ihan viimeisiä Itämeren vaiheita. Siinä vaiheessa merenpohjassa oli Suomen rannikkoalueet. Tää Etelä-Suomi oli meren alla tuonne niin kuin Pohjois-Vantaalle asti ja Merenlahtia ulottu Nurmijärvelle ja Järvenpäähän asti. Eli joskus 7000 vuotta sitten tää Kotkavuori on ollut pieni luoto. Täällä luodolla olisi voinut seistä ja katsella ympärillä ja ihmetellä meren ulappaa. Siellä mahdollisesti lillu pieniä jäävuoria. Ja Lauttasaaressa on toinenkin korkea kohta, joka on ollut luotona silloin. Tää on kaikki sitä muinaista rantakivikkoa. Ja kivet on osittain hautautunut tonne maan alle. Mutta ne tunnistaa siitä, kun on tommosia pyöreitä muotoja. Aallot on niitä hionut. Muinaisrantojahan on pitkin Suomea. Joka paikassa, missä on vähänkin korkeampi nyppylä, niin sieltä voi löytää tällaisen. Jos se vaan on niin kuin rakentamatonta se alue, niin onhan näitä säilynyt ja niitä voi löytää. Hyvää helatorstaita. Kirkon kellot soi. Nyt on ihan paras päivä lähteä tutkimaan lähimaastoa. Onpa hauskaa. Tällä keskellä asuinaluetta on tämmönen pieni suojeltu suo. Mä menen katsomaan tän. Pyörä jää siihen odottamaan. Täällä saa liikkua vaan jalan. Vau. Toi suo on syntynyt tähän niin kuin 2 kallion väliin. Mä veikkaan, että siinä on ollut lampi joskus ja sitten se lampi on soistunut. Mut täällä kasvaa joku kasvi. Mä en tunne kasveja, mä en muista mikä se on. Joka on ainoa Helsingissä. Eli siis ainoa paikka Helsingissä, missä tää kasvi kasvaa. Mä oon Ramsinniemessä ja mä etsin yhtä suota. Se on tuolla jossain ihan ton niemen kärjessä. Se on talvella latu. Mä oon kerran ollut täällä hiihtämässä. Kato, haastava lasku. Just. Se laskun tekee haastavaksi, että se on aika jyrkkä mäki ja sitten se kääntyy tonne oikealle. Ja mä kaaduin aika pahasti.
Mut mä en oo mikään hyvä hiihtäjä. Tuolla edessä näkyy tommonen painanne. Siellä taitaa olla suo. Siinä. Tätä suota mä tulin tänne etsimään. Vitsi, mä oon tyytyväinen. Mä oikeesti luulen, että mä en löydä sitä. Mä oon 7 vuotta asunut tällä alueella ja mä en tiennyt, että täällä on tämmönen suo. Siis mä oon nyt innostunut näistä soista sen kenttäkurssin jälkeen. Muurahaisia menee mun eväissä. Tuossa kävi äsken tommonen vanhempi pariskunta ja ne kertoi, että täällä on sammakat kutee täällä aina joka kevät viikon ajan. Viikon. Eli ne ilmestyy jostain, sitten ne kutee tässä viikon ja sitten ne katoo jonnekin. Ihana tää hiljaisuus. Tää on Kalliomäki, tää Rastilan niemi. Ja tässä on tämmönen painanne 2 kallion nyppylän välissä. Tää on varmaan ollut lampi. Se lampi on kuroutunut umpeen ja muuttuu suoksi. Ja tää on kuulemma tosi syvä. Ja tästä sanotaan, että tää on siis jopa vaarallisen upottava. Että tonne ei pidä mennä hyppimään, niin kuin mä siellä kenttäkurssin suolla hypin. Ihana linnulla. Nyt mun pitäisi löytää se mun pyörä. Mä yhtään tiedä mihin mä sen jätin. Mun pyörälenkin rankin paikka on tää kotiin tuleminen. Mä säilytän pyörää täällä ylhäällä. Mä asun kerrostalossa 4. kerroksessa. Ja meidän talossa on niin pieni hissi, että toi pyörä ei mahdu hissiin. Eli mä joudun kantaa sen pyörän 4 kerrosta rappusi pitkin ylös joka kerta. Mut nyt, ekan kerran kun mä toin tänä keväänä, niin mä jäin 3. kerroksen puuskuttamaan. Nyt mä tulin putkeen ylös. Mut onhan toi. Hyvää huomenta. Se on perjantai-aamu ja viikonloppu. Eikö oo ihanaa? Jos sua kiinnostaa muuten nuo Mantsan teemat enemmän, niin mä tein sieltä kenttäkurssilta lyhytvideoita, muistaakseni 5 kappaletta. Jos mä vähän näytän niitä juttuja, mitä me sieltä tehtiin. Ne löytyy mun kanavalta. Mä tein niistä semmoisen oman soittolistankin, niin käy sieltä katsomassa. Ne on siis lyhyitä, semmoisen 1,5 minuutin pätkiä. Ja sit muuten Kotkavuorestakin vielä, että sielläkin kannattaa käydä, vaikkei Muinaisrannat kiinnostaskaan. Se oli hieno paikka, ihanat kalliot. Ei ehkä ihan huonojalkaisille eikä ehkä ihan pienille lapsille. Siellä on mitään jyrkänteitäkin, mutta käy ihmeessä, jos et ole käynyt. Nyt joudun lähteä vielä vähän kaupungille tänään ihmisten ilmoille. Tuntuu vähän, mä oon niin metsittynyt nyt. Tuntuu nyt vähän vaikealta. Ihmiset postaa ihania kuvia kukista ja puutarhoistaan. Ja mulla on aivan kesken koko piha. Siis tää näyttää nyt tässä vaiheessa tältä. Kyssäs. Nyt tehdään semmonen terassi makeover. Mä näytän ensi kerralla, miltä mun terassi näyttää. Tämmöiset oli tämän viikon retket. Ensi viikolla on sitten uudet kujeet. Kiitos kun katsoit tänne asti ja ota kanava seurantaan, niin nähdään taas ensi viikolla. Moi!